Me tehtiin kaksi tämmöistä työimua valmennusta meillä ja sitten toinen juttu, me tehtiin tämä yksilötutka. Et ne oli ne jutut, mitä me täällä meillä tehtiin. Mikä siinä oli mun mielestä mielenkiintoista, että kun siellä oli tämä työhyvinvointiindeksi ja työkykyarvio, niin nämä oli meillä kumpikin nousi pikkusen päälle sen, mitä noin teknologia-alalla yleisesti ottaen on sen keskiarvon. Ja mikä oli mielenkiintoista, että meillähän on naisia 25% suurin piirtein henkilöstöstä, niin naiset oli vähän positiivisempia kuin miehet näissä arvioissaan. Ja sitten mikä oli erityisesti jännä juttu, että mitä vanhempi henkilö, niin sitä positiivisempi oli suhtautuminen. Ja jopa se oma työkyvyn arvio oli parempi kuin muilla ikäryhmillä. Mutta sitten muita semmoisia positiivisia asioita, mitä tuon yksilötutkan myötä tuli ilmi, että mitkä meillä on niinku niitä semmoisia, mitkä koetaan tässä firmassa hyvinä, niin oli nämä työaikajoustot. Ja miten sä Eetu näet ton puolen? No musta esimerkiksi on hirveän hyvä, että voi tehdä etätöitä sillä tavalla ihan vapaasti, että kun vaan ilmoittaa esimerkiksi, että nyt mä teen etätöitä vaikka mökiltä. Ja se mikä oli niin kuin mun mielestä hyvä siinä, että tietenkään meiltä ryhmäytyminen ei ollut se perusajatus, vaan mikä on tietysti kiva, että ihmiset verkostautuu keskenään, vaan se, että ihmiset löytää niin kuin niitä vielä siellä kypsemmälläkin iällä niitä uusia ajatuksia ja ideoita, mitä he voisivat ryhtyä tekemään, jos kerran se nykyinen työ on jo vähän semmoista leipäännyttävää. Ja siitä meillä oli tässä ensimmäisessä ryhmässä tosi positiivisia esimerkkejä. Joo. Meillä muutama lähti ihan uudelle uralle ja talo antoi heille opiskelumahdollisuuden tai opintovapaata ja ne lähti sitten ihan uusiin haasteisiin ja tehtäviin tai koulutukseen. Ja mulle ainakin niin kuin henkilökohtaisesti niin se oli tosi hyvää saumaa mun työelämässä ja työurassa tuli se, että sä niin kuin briefasit siinä itseasiassa, vaikka en lähtenytkään mihinkään opiskelemaan sillä hetkellä, mutta se antoi niin kuin semmoista tukea siihen muutokseen, mikä oli käymässä.